1-0 Hakalle pinnat. Ihan ok peli meiltä, mutta ihan ok ei riitä. Paikkoja oli molemmilla. Tiedettiin Hakan vahvuudet ja heikkoudet. Ja silti ne onnistui tekemään sen maalin siitä vahvuudesta. Ja meillä pallaa maaliviivalla ja semmoista hässäkkää, mutta ei saada tehtyä. Ei saa surkuttua palloa pussiin. Ja vähän semmoinen fiilis, että Haka halusi enemmän voittaa. Meiltä puuttui semmoinen taistelu, voiton tahto. Että toi oli semmoinen peli, missä niinku ilme ja tämmöinen asenne ratkaisi, ja Hakalla oli enemmän asennetta ja ilmettä, niin pinnat meni sitten sinne, ei vain minkään.